Kalapuikko hiekalle. Pantaro! Vanha kaveri, kuuluuko? Olen melkein merkillisten syvän meren kuulukemien lähteellä. Toivota minulle onnea, veli. Minä sukellan nyt! Wow! Uusi kuu-evoluutio! Mitä katkarapua? Kirjaimellisesti. Minä olen kuu-akvaario nyt. Niin siistiä! Kutittaa kun ne ui ympäriinsä. Kokonainen kuun ympärille rakennettu sivilisaatio. Wow! Jännä! Wow! Kuningas Hydra, Guulantiksen rakastettu hallitsija ja suojelija. Legendaarinen multikuun mestari. Syvän kuun meren voimakkain Gujitsu-sankari koskaan. Ruutanan perkeet. Siinä on sankarien sankari. Pysähdy, Wilder! Wilder? Missä? Buffer strike! Fugu! Sinä yönä, jolloin meteori syöksyi maahan, muutuimme Gujitsun sankareiksi. Venyviksi, muhkeiksi, mönjäisiksi. Siitä lähtien me olemme kasvaneet ja kehittyneet seuraten kuun historiaa ja mysteeriä, minne ikinä se on meidät johdattanut. Aina Gulaksin halki, syvän Guumeren pohjaan. Wilder, missä? Buffer strike! Fugu! Mitä sinä sanoit? Minä en ole Wilder, evänaama. Tsunami Jump! Mistä sinä tiesit nimeni? Nimesi on oikeasti evänaama. Ei, sinä näit minut ja huusit Fugu. Koska niin minä huudan, kun olen peloissani. Hei. Onko Fugu oikeasti sinun nimi? Kuinka siistiä! Minä olen Trash! Olen eka Pysähdy, Wilder, saasta! Hei, me käytiin tämän jo läpi. Minä en ole Wilder! Ei, takanasi! Fugu! Trash! Joo, reilu peli. Löylytetään nämä tyypit. Buffer strike! Deep Sea Wrath! Fucking strike! Juuri niin! Pötkikää pakoon! Eivät ilmeisesti pärjää maapinnan kuulle. Tervetuloa syvään Guumereen. Olen kuningas Hydra. Olen usein miettinyt, että löydättekö te maanpinnan sankarit tien meidän luoksemme. Odottaisitteko hetken? Trident Strike! Tuo oli siistein juttu ikinä! Ja minä olen ollut avaruudessa. Hänellä on 3 erilaista kuuvoimaa. Mitä tapahtuu, kun hän hyökkää jokaisella kuulla yhtä aikaa? Emme tiedä. Antaisimme mitä tahansa nähdäksemme sen. Varokaa, kuninkaani! Tsunami Jump! Vaikuttavaa! Tässä on minun luotetuin guutnantti Hammerhead. Kävele kanssamme, Guuveli. Wilderimme ovat käyneet röyhkeämmiksi viime aikoina. Pelkään, että ne suunnittelevat jotain suurta. Tunnen sen jokaisessa 3 guussani. Urheutesi ja ystävyytesi ansiosta annamme sinulle nimen Trashicus Bobashicus, kultaisen kuun ritari. Soturi kierrosta katalasta pintamaailmasta valloittaa Guulandiksen. Ja mitä arvon kuninkaanne tekee? Antaa hänelle meidän kaikkien pyhimmän kunnianosoituksen ja järjestää hänelle juhlat. Jonkun täytyy suojella kunniakkaan kaupungimme puhtautta. Jos Hydra ei tee niin,
kolmipäisellä idiotilla on 1 päivä aikaa luovuttaa valtaistuin ja lähteä elinikäiseen maanpakoon maan pinnalle. Hei, mihin Hammerhead meni? Tai minä sulatan napajäätiköt, hukutan häijyn pintamaailman, otan valtaistuimesi voimalla ja ripustan kaikki 3 typerää päätäsi vessani seinälle. Siinä siis Wilderien suunnitelma. Hyvä viimein tietää, kunpa tietäisimme kuka tuo gummajainen on. Kuninkaallinen korkeutenne, Gujitsun sankarit eivät anna teidän kohdata tätä Wilder-vitsausta yksin. Tulen takaisin aivan heti. Kutittaa vai mitä? Wow, Tyro! Olet multikuuni kuin kuningaskin! 2 erilaista kuuta! Vallan kuumouksellista! Leisagon Tyro, on kunnia, että kaupungissani vierailee näin tarunhohtoisia guumestareita. Hetki. Hammerhead, nosta hologuun vaikeustasoa kohtaan mahdoton. Hyvä yritys, vanha ystävä. Mutta sinun täytyy tehdä enemmän voittaaksesi minut. Vai, voitan sinut kyllä vielä joku päivä. Tyro, kannat näemä kaksois-guu-geeniä. Harvinaista, vaikea hallita, mutta 2-kertaisesti mahdollisuuksia. 3-kertaisesti minulla. Ja sinä, Blazagon, aistin, että myös sinua odottaa yllätys syvässä Guu-meressä. Kiitän teitä molempia avustanne. Teidän mysteeri Wilder uhkaa myös meidän maailmaamme. Olemme siis samassa veneessä. Miten aiotte estää tämän alhaisen Wilderin kurjan juonen? Kuulostan ehkä vanhanaikaiselta, mutta ehdotan, että menemme hänen tulivuorilleen ja annamme hänelle kunnon selkäsaunan. Gujitsun sankarit, syvä Guu-meri! No niin, taustatanssijat ovat täällä, mutta missä on itse tää? Missä on johtajanne? Minä voin vastata tuohon, vanha kaveri. Luuletko voivasi pysäyttää minut senkin, Napoleon? Ha! Sinulla ei ollut aavistustakaan, että suurin vastustajasi oli itse asiassa sinun luotetuin guutanttisi. Mutta miksi? Hän oli aina hirveän kateellinen Guusta. Se, että olen multikuu, ei tee sinusta parempaa kuin minä. Se tekee sinusta friikin, sopimattoman hallitsemaan. Ipsi-ras! Saxon strike! Volcano Blast! Exoshock, Ball Breath! Menkää purkautumisohjanten luo, kun annan merkin, räjäyttäkää kaikki! Heidät pitää pysäyttää. Varokaa Ball Breathin kaksoiskuun hyökkäyksiä. Me hoidamme kyllä nämä meren antimet. Joo, mutta pystymmekö hoitelemaan kokonaisen sushi-buffetin? Keksitkö miten käyttää tuota kaksoiskuuta? Otetaan selvää! Tiedän, että pystyn tähän! Tyro, varo! Wow, miksi minulla on niin kylmä? Me seisomme kirjaimellisesti tulivuoren päällä. Ice Lava Blast! Kiitti jäämies, mutta et saa omia koko lystiä. Tervehtikää kaksoiskuu Tyroa! Ice Lava Blast! Tyranno Double Smash! Kun maanpinta on hukutettu, minä hallitsen maailmaa sinun paikallasi! Sitä sinä et ikinä ymmärtänyt, Hammerhead! Minä en hallitse! Minä palvelen! Minä autan! Minä välitän! Mutta ennen kaikkea minä olen saanut tarpeekseni sinusta!
Ice Missile! Majesteettinne, molemmat maailmat, pintamaailma ja syvä Guu-meri, ovat turvassa. Kiitos Guu-Jitsun sankareille! Juuri kun luulit nähneesi jokaisen asian, minkä Guu voi tehdä, se nostaa hommat Guudelle tasolle. No mikäs tuon tarina on? Älä sano, ette ole koskaan kuullut tarinoita runhohtoisista Guu-piraateista.